Yeah. Kuvataas nyt täs Wheelock. Wheelock number 20. Wheelock 20. Joo. Tää on niin terapeuttista tää. Mulla on nyt tää videokuvaaminen. Että tota, teille on vaan niin kiva höpötellä. Tossa oli joku tota niin oli laittanutkin mulle YouTube-kanavalle viestiä, että tee niitä videoita lisää, missä sä höpöttelet. Niitä on kiva katsoa. Kiva, jos tykkäätte. Joo. Olemme samassa päivässä kuin Wheelock 19 jaksossakin. Lähdin just tossa faijalta. Mitä siinä nyt tuli oltua? Aika pitkään. Mulla on yleensä, kun mä käyn faijalla, niin helposti vierähtää 4-5 tuntia. Faijan kaava on niin kiva rupatella ja vaihtaa kuulumisia. Tota, tässä on nyt aika moni mulle puhunut järjen ääntä, että mulla ei nyt hirveästi salille kannattaisi ton rikkimenneen kyljen takia tai rikkimenneen kyljen aikana mennä. Ennen kuin oikeesti se on vähän parantunut, että se ei mene pahemmaksi. Mulle tää on vaan jotenkin niin helvetin vaikeeta, koska mä oon aina viihtynyt salilla siitä asti, kun mä siellä aloin käymään. Se on jotenkin mun mielialalle ja kaikille muullekin terapeuttista ollut. En tiedä. Tottahan se tietenkin on, että kun ei tasan tarkkaa tiedä, mitä tuolla on mennyt, mutta ainakin sanoin, että sun kannattaa nyt uudelleen varalleen kuria aikaa ja tälleen. Kattoo nyt mä ainakin lekuriin soitan ja sanon, että kattoo se röntgenkuva uudelleen. Mutta. Oon nyt vetänyt tossa pari panakodia tämän päivän aikana. Nuppi on kyllä vähän sekavassa tilassa, että jos vaikutan jotenkin erikoiselta tällä videolla, niin älkää ihmetelkö, johtuu vahvasta särkylääkkeestä. Ja kieltämättä täytyy sanoa, että ei ole kyllä hirveästi mitään kipua pois vienyt, kun miettii, että panakoidikin on tosi vahva lääke. Onhan se kumminkin lähes morfiinijohdannainen. Muodostuu maksassa kodeiiniksi. Joo. Käskin faijallakin kun oli, vaikka se siinä kahvia oli keitellytkin, niin sitten kun edellinen kahvi pääsi loppumaan pannusta, ensi termarista, niin sanoin faijalle, keitähän nyt sitä Tom of Finland kahvia, että pääsee sitäkin maistaa. Kuinka homoksi se kahvi tekee? Yllättävän hyvää kahvi oli. Sanoisin, että parempaa kuin, kun sehän on juhlamokkaa, niin sanoisin, että parempaa kuin perus punainen juhlamokka. Tuo oli vähän vahvempaa, mutta yllättävän hyvä kahvi. No kyllä siihen hintaan saa ollakin hyvää, jos kahvipaketin hinta on lähimmälti 7 euroa ja paketti on kooltaan 250 grammaa. Kyllä saakin olla aika hyvää kahvia. Joo.
kiva kanniskella tätä salikassia mukana, kun ei mekkää salille. No, kai tälläkin on jokin tarkoitus. Kaikilla on jokin tarkoitus. Minä olen sen oppinut tässä. Varsinkin mainitsemani kirjailija, jonka kirjasta mainitsin, ne jotka ovat blogipostauksiani lukeneet, miksi minä puhun kirjakielellä, niin kuin välillä teen sitä näillä blogeilla. Kuulostaa todella typerältä. Niin ne jotka luki mun blogipostauksen kirjailija Ronda Pyrnestä, niin siinäkin mun mielestä, jos mä en väärin muista, on maininta, että kaikilla on jokin tarkoitus. Mut se on ihan totta. Joo. Taas joku kirjoittaa. Tää on erittäin ihanaa, kun kuvaat V-logia, niin joki kirjoittaa sinulle. Menet. Hei hei, menit roskiin, en nyt vastaa sinulle. Joo. Jopa joo, jopa joo. Tra-la-la-la-la. Chabidi-babidi-baa. Mä katon nyt tänään, miten toi lähtee, toi kylki tosta petreytyy. Et häviikö särkyä. Saatan ehkä kylläkin vetää himassa ainakin pienet jumpat. Voi Vihtorin perseenreikä. Voitko nyt olla kirjoittamatta, kiitos. Niin saattaa olla, että himassa vedän pienet jumpat. Katso nyt, miten hälveneekö kipu. Ja huomenna sitten aikainen lintu madon nappaa. Vai miten se meni? Niin meen salille. Jos sen huomenna, niin maanantaina sitten. Tässä on kohta, voisi sanoa melkein, että 3 viikkoa ollut puntistaukoa. Ja on mulle jo aika niin kuin pitkä aika. Et mä oon viimeksi ollut tällaisella tauolla silloin, kun mä oon toipunut leikkauksesta. Et ei tälläsi enää. No, mut mitä niinku Instagramin kuvastakin näki, niin kyllä se 2 viikkoa lepoa välillä kannattaa. Ja mulla liikkuu ihan helvetin hyvin kyllä raudatkin 2 viikon tauon jälkeen. Miten sitä oikeesti kiristyy? Joo. Jälkä purnaa vassa kurnaa chidau diudau diudau. Kyllä vain. Tää on hemmetin hyvä, kun tästä menee toi juna nykyään tonne lentoasemalle. Pääsee suoraan äviä pölikseen. Ja sitten siitä kotiin. Mutta minä olen nyt niin päädyssä juna-asemalla, että tuo juna on niin kaukana minusta. Ja minä en lähde juoksumaan. Koska tuo tärähtely tekee vain niin ihanan mukavaa. Jee. Käykää muuta. Täytyy mainostaa, kun on Glowconin pipo päässä, niin käykää hommaamassa. Hemmetin hyviä pipoja. Reenata. Hemmetin hyviä pipoja reenata. Pipojahan reenataan joo. Siis hemmetin hyviä pipoja pitää päässä, kun reenaa. Hiki hyvin imeytyy ja on muutenkin hyvin viilentävä pipo.
itse on tykännyt. Ja muutenkin ei tule kuuma ja herkkä ihmisillekin helvetin hyvä kangas. Tai hyvä kangas, anteeksi, että kiroilin. Joo. Chillät viisiin lailla, lailla, viisiin lailla. Tuo on vähän heikko valaistus. Mut joo, ei kai siin hittoakaan. Malan lopettelee. Palaillaan. Oikein mukavaa lauantai-iltaa kaikille. Tämä oli The Möykyn vlog number 20. Ja tämä jakso loppuu tähän. See you later, alligator. Peace.